tiedä, toivottavasti ei tuu vastaan porukkaa. Sunnuntai, 3.11. Pyhäntä ja Piiparisen tie. En tiedä mihin tää vie. On tuo lunta ja hetki oli vähän aurinkoa ja kattoo näitä sivuteitä, niin näillä alkaa olla aika haastava liikkua. Hirven mehtuu porukat, kun täällä on vaan. Mitenkä? Berlingo. Otakin ne siinä tutkiskeli. Riekko lähti sieltä. Mikä se lili nostamassa se kävi. Joo. Joo. Ottais mitä täältä muuta löytyy. Miten pitkällä sä jo kävit? Hyvä. Se kuule, Lippe lähti töihin ja sinähän vaan nautiskelet. No nyt. Lähti hienosti. No niin, sä kävit siellä. Missä Slippe on? Slippe on töissä. Taas alkoi sataa.
Eli Lili. Todennäköisesti se on tuolla jossa. Lähti taas kaksi riekkoa. Linnut on maassa. Tällä hetkellä. Kolme riekkoa on nähty. Tänne näin, alahan tulla. Perkele. Olet kiertänyt koko metään. Voisin ihan selkeästi syyttää sinua niistä riekoista, jotka äsken lenti tosta. Tänne näin, ne on pikkulintuja. Käydään vähän toisessa paikkaa. Tuo Luna, älä hypi päällä. Tulehan tänne, Lili. Voi voi sitä. Elää menee sinne. Autolle mennään. Joo. Lili on nyt semmonen, että sitä ei saa pois tuolta pysymään pois tuolta metästä. Se on keksinyt tuo homma. Aha. Ei huono. Lili, auto. Perkele, minkä kelin tekee. Ei pitänyt tämmönen oo. Lippe! Sieltä tullaan, hyvä. Elää pompi päällä. Hyvä. No niin. Sitten auto. Kyti nyt. Hei! Kyytiin! Nallekarhut kyytiin. Lukko ottaa. No niin, lähdetään tuosta mehtää. Käydään katsoa, että onko se mehtokaveri paikalla. Mikä viimeksi nähtiin. Hän tästä. Wow.
Tää luna tän. Lili! Tule. Hyvä. Tuo yli ei mennä. Oliko siellä joku? Vähän tasaisempaa maasta.
Hei, Luna tänne. Luna tänne. Hyvä Lili. Oot sinä kyllä ihmelintu, koira. Tänne näin. Voi vitsi. Tulehan Luna, Lili tänne. Luna tänne. Lili, minkä sinä löysit? Tuohan ukolle. Tuo tänne. Voi vitsi, hieno. Uskomaton koira. Hei, Luna tänne, pörkyli. Ei ole sinun lintu se. Tuo tänne. Luna, viereen. Tänne. Tänne. Luna, viereen. No niin. Hieno. Älä päästä irti. Älä päästä irti. Hyvä. Mahtavaa. Hieno. Hieno Lili. Tämä on... Hei! Ai että. Hieno. Ei ota Lilikkä. Ihan lentokykyinen lintu. Uskomattoman hieno juttu. Ai ai. Se on nyt siinä. Paikka. Tuohon ukolle. Anna. Hyvä. Tätä ei oo ammunut. Joo, ei. On sitä näköjään. Joskus. No. Joo. Pitäis se parantunut. Hyvä kuntoinen. Lintu muuten. Hyvä. Kyllä. Hienosti. Tosi hienosti. Hyvä. Hyvä. Hyvä tyttö. No niin, lähdetään jatketaan matkaa. Jatketaan matkaa.
Mikä sulla siinä? Jää näet. No, hieno. Hyvä, hyvä. Sinä soit lintu. Hyvä, hyvä. Hieno lintu on. On hieno. Lina toi lin. Hyvä, hyvä, hyvä. Hieno linnulle. Hyvä, Luna. Sinä toi. Sinäkö toi tämä? Hieno lintu. Mikä? Voi vitsi. En tiedä mihinkä on kuollut. No on ne kyllä mainiot. Antaa olla siinä. Siis tää oli kuollut. Siinä oli verta. Mikä oli? Mihin oli kuollut? Voi että kaunokainen siellä. Niin. Joo, kyti vaan. Näitä ei oteta. Noni. Ja lunakaskytti. Hyppi.